Mä teen animaation tällaisesta tilastosta, joka on aika pysäyttävä. Katsotaan se yhdessä. Tämä näyttää, kuinka monta prosenttia nuorista aikuisista on suorittanut korkeakoulututkinnon eri maissa. Suomi on tuo laventelivärinen, ja vielä vuosituhannen alussa me oltiin tässä maailman huippuja. Mutta kato, mitä tapahtui. Samalla, kun Suomi on polkenut paikallaan tuossa 40 hujakoilla, niin muualla on laitettu vilkku päälle ja menty ohi. Koulutus tuo tuottavuutta ja tuottavuus tuo talouskasvua. Siksi tämä on niin tärkeää. Suomi on vajonnut siellä 31 38 OECD-maan joukossa, ja meillä tuo osuus on nyt 39%, kun OECD-maiden keskiarvo on 48%. Vertailu on toki vaikeaa, koska järjestelmät on erilaisia ja monissa maissa on vaikka lyhyempiä korkeakoulututkintoja. Suomessa myös mennään korkeakouluun ja valmistutaan vähän myöhemmin kuin muualla, mutta siitä ei pääse kuitenkaan mihinkään, että muualla on satsattu koulutukseen aivan eri tavalla, ja tämä trendi on huolestuttava, koska kilpailu on kansainvälistä ja me meinataan nyt jäädä jälkeen. Eli jos me otetaan Suomen tulevaisuus tosissaan, meidän on panostettava koulutukseen.